Avataanpa nyt tätäkin vähän, kun tuli tämmönen kultivaattori investointi. Mitä helvettiä tuo tekee? Tuli tosiaan investoitu tämmönen kultivaattori nyt, niin tämmönen vähän parempi kultivaattori siis, niin tän kanssa täällä multaamassa paskaa. Tää niinku rupee sujumaankin tää homma, kun on vähän järeempää kalustoa. Ja tosiaan tämmönen 3-metrinen tempokultivaattori, niin maa kääntyy. Ja tuli tosiaan investoitu tähän Fiattiin uudet paripyörätkin. Vanhoissa oli niin, toisella puolella niin kumisikkunet, niin osui niin sormi sisuskumeen siitä ja se pystyi tökkimään, niin todettiin, että niin, tuli tarpeeksi halvat vastaan, niin ostettiin, kun olisi ollut vittu paljon kalliimpi ostaa yksi uusi kumi, kun ostaa nää paripyörät, mikä tää nyt on. Niin tuli tosiaan niin tommosetkin tossa keväällä. Tuli säädettyä tää valmiin kunnollisiin säätöihin, niin nyt tulee jopa muokkaustulosta. Tänään meni koko päivä aikaisemmin siihen, että levitettiin, niin kello on taas yli 10 pitkän matkaa, niin pitää mullata nyt tässä samaa tahtia nää, niin ja meni suuri osa päivästä tähän paskan levityksiin taas. Hyvää jälkeenhän tää tekee jo. Pitäisi ehkä säädää tuota laskunopeutta. Aika ärhäkkä. Oh. Kun tuolla on tommonen möykky näköjään tossa yhden piikeessä. Lähtisikö se siitä itekseen? Tää on vähän virkileen paahkusta tavaraa tässä, niin ei oikein meinaa aina mennä kunnolla läpi, kun just kaikkea lampaa paskaa on muuta, mikä tuolla vaakakella tempoilla levittää, niin ei oikein leviä sellainen kuin pitäis. Irtos nyt. Lähtihän se. Äkeen kanssa sit tasottelee mitä jää möykkyä, niin tällä vaan irrottaa tän pinnan täältä. Mitäkö ne oikeesti nyt kattoo? Miten piti säätää tota? Säädetään sitä nyt. Vittu. No, en sit säädä saatana, se on ihan jumissa. Just näin. Ei mä totakaan tullut ikinä käytettyä. Tässä. Tää varmaan kattoo, jos sen sais vähän liikkumaan sit jossain välissä. Vai pitääkö se säätää sellainen, että se on alhaalla? Ei vieläkin on jumis. Tää kokeillaan jossain vaiheessa, jos Asenpakin jollain lähtee vähän liikkeelle.
nopeutta mihinkään suuntaan. Se on vähän jumittunut. Kyllä tässä Fiatin perässä jotenkin tuntee tän tempon jo. Tässä on verkko semmosen, kun tuolla sillä voisi ruveta tekemään tätä hommaa, niin siinä olisi paljon enemmän tehoa kuin tässä. Tosiaan tää Tempo-kultivaattori tuli ihan niinku pari päivää sitten. Niin itse asiassa oliko toissa päivänä kun haettiin tää, niin tää on nyt käytännössä ensimmäinen testi. Sen verran käytiin, että tosi ihan reunas käytiin vetämässä semmonen yksi vajaa veto. Ja todettiin, että vaatii rasvailuja. Ja tukkee taas kurassee kurki. Se on tuossa kohtaa näköjään haluaa tehdä jostain syystä, että nyt tukkoo nyt joka vedolla. Vittu. Me laitan tän kameran vaihteeksi kuvaamaan tuohon pellon reunaan nyt 3 jalkaa, niin jatkuu sitten. No niin, nyt oli vähän nopeutettua siinä välissä. Joo. Ei ois enää iso alue tehtävä. Ainakaan tässä puolella, toinen puoli tietysti tossa vielä. Ottaa vastaan. Vittu kai se ottaa kun laittaa väärän vaihteen. Mennään nää isommat paakot täällä paskaa, niin tukkii, että tätä herkättää kultivaattoria. Nyt näkyykö tuossa äskeisessä, niin muutaman kerran meni vähän tukkoon.
vähän niinku aikaakin jo. Tuosta taas tarvitse lähteä kyntämään. Ois mennyt koko yö. Mitähän tää kyntäminen? Se on varmaan joku luokkaa 3 tuntia tän perlon kyntäminen. Mitähän me on tässä ollut puoli tuntia nyt ite tällä hetkellä ja tää on ajettu. Ei voi oikein edes verrata niin keskenään näitä hommia. Tää on niin paljon nopeampaa. Hyvä, jos ei tulos olisi melkein parempi tälleen paskan multauksessa kuin kyntämisessä, kun jää se paskato vähän pinnempaa, niin perkele tuo yksi piikki haluaa tukata, kun tuolla on tuo vanne laitettu vaan edellisen omistajan toimesta, niin tuosta kumi mennyt, niin se on korvattu pelkällä tommosella auton vanteella, kun ei oo just ollut kumia sattuvaa tosiaan alkuperäiselle vanteelle, niin tuo meinaa tuo tuketa herkästi noin kohan. Just tuollaisia niinku tyhjän päivästä tukkeutumista on jonkun verran ollut. Osittain tuon takia, osittain niin perkeleen paskan takia. Mutta joo, tosiaan kyllä mä vähän niinku mietiskelin sitäkin, että kun jättää vähän enemmän pintaa tämän paskan, niin saa vilja paremmin ehkä hyötyy siitä jopa. Tästä tosiaan käytiin testaamassa sitä pikkasen ihan reunassa. Perkun kans vaan testattiin silloin, tää oli säädetty vähän pinnempaa, niin se just jakso vetää sitä. Ja just sai vedettyä, että mitä kautta kaavelle otetaan, niin tohon rinteeseen ei loppu pitoa niin paljon, että me luovutiin testauksella siinä. Kultivaattorista on tullut haaveltu jo ainakin 4 vuotta. Tämähän on nyt 5. viljelykausi tässä. Joka vuosi tätä on haaveltu, mutta nyt tää vihdoin viimein sai mahdollisuuden hankkia. Saatiin yhden naapurin kanssa, tässä tehtiin siis hyvä diili. Niin ihan tosta pari kilometrin päästä naapurista tuli tämä. Vähän noita kärkiä joutuu ensi vuodeksi laittamaan. Tää tosiaan tuo yksi vannehomma kattoo tosta sellainen, että se toimii vähän paremmin. Tulee vähän enemmän jossain kohtaa, niin siinä vaiheessa vetää tossa panteen kohdalta tukkaa. Rupee kerää niitä juurakoita sinne väliin. Joskus oli se saatana ajolinjalla. Nyt se aukesi. Veikkaisin, että sitten kun tuon muuttaa ja
ei oo noin pahoja paskapaakkuja kuin nyt, eli tää voi olla helvetin hyvinkin toimiva laite. Sehän se ois, jos sais jostain löytäis halvalla, niin pystykellaa paskavaan, niin tulis paljon tasaisempi levitys tulos. Helvetin hyvin. Kyllä niin. Sitä odotan, että löytyy jostain semmonen suht järkevää hintaa. Ne hinnat on aika katosta läpi ollut tässä viimeisen muutaman vuoden kyllä. Isompia paskapakkuja joutuu äkeen kanssa levittelemään vielä. Mulla on itse enempikin kuiviketta kuin paskaa kaiken lisäksi. Taitaa olla itse asiassa kaiken lisäksi tuo paakko esimerkiksi pilantanutta rehua, kun katsoo tarkemmin. P3 ja paisteet tässä puolella.
Nyt tää on tämmönen ihme kulma. Ei oo niin pahoja möykkyjä niin paljon, eikä niin paha juurakko, niin tää tekee helvetin vähän jälkeen kyllä suoraan. Kyllä nuo paskapaakut ja juurakot niin vähän aiheuttaa hankaluuksia tällä hetkellä. Kyllä tää niinku kyntäaurat no voittaa ihan 100-0 tää. Hakkas perkele, siinä on aika epätäväinen kohta. Mitähän on meidän verralla, jotain metrin verran niin on työlevettä suunnilleen, niin tää on heti 3 kertaa isompi. Olkkisekottimissa tuolla takana. Rupeaa nuo karetkin kiiltämään jo. Pitää levitä lääkeikas huomenna. Joo, mä lopettelen tän videon tähän ja kultivon vielä ton toisen puolen ja toisen päisteen tästä. Video loppuu tähän.